11 valkoista valoa ja havaintoja ihmisestä tehdään 12 perään. On tutkimusnäyttöä, että jos liikaa keskittyy onnellisuuteen, se usein johtaa myöskin sitten semmoiseen itsekkääseen onnellisuuden etsimiseen, niin se kyllä alentaa pikemminkin onnellisuutta. Havaintoja ihmisestä torstaisin kello 12.10 Yle Radio Yhdessä. Psykologian professori emeritus Markku Ojanen on tutkinut onnellisuutta ja on vastaamassa kysymyksiin tänään kello 12.10 Satu Kivelän ohjelmassa Havaintoja ihmisestä. Kuuluttajan vieraaksi saapuu päivällä ennen 13 oikeustoimittaja Päivi Happonen ja musiikkistudiossa